Terveisiä täältä Herttoniemen pelastusasemalta ja meillä on tässä käynnissä jeesataan vähän päivävuorossa oleva ambulanssin miehistöä. Eli meillä on sisäpesu käynnissä ambulanssi. Kerran viikkoon nämä joka ikinä Helsingin pelastuslaitoksen ambulanssit sisäpestää. Eli puhdistetaan lattiasta kattoon. Hinkataan joka ikinen kohta puhtaaksi. Se on ihan omaa työturvallisuutta, potilasturvallisuutta ja työhyvinvointia. Itse ambulanssimiehistö on ajanut koko päivä keikkaa ja tämäkin yksikkö on hälytysvalmiudessa. Mutta ne on nyt syömässä ja me ajatettiin tehdä viikon hyvä työ ja jeesata poikia. Eli se on oikeasti niitä tehtävä, mutta ne saa nyt yllätyksen lahja. Eli palopuolen miehistö niin pesee pojille auto. Tosi mehän ollaan kaikki itsekin tässä yksikössä töissä, niin on se omakin työhyvinvointi. Hyvää ja turvallista sunnuntaita kaikille.